Terve. Mä olen Anssi Kamariteatterista ja mä haluaisin kertoa teille tästä tuolista. Niihin aikoihin, kun mä oon syntynyt 60-luvulla, tää tuoli on ollut mun isäni työtuoli heidän toimistossaan Boulevardilla Helsingissä. Sitten joskus 70-luvulla kalusto uusittiin ja tää tuoli tuli meille kotiin. Monta vuotta tää oli mun huoneessa, mun lapsuuden kodissa. Sitten jossain vaiheessa lähti mun siskon matkaan. Syksyllä 2017 tämä tuoli tuli takaisin mulle. Ja se on täällä Kamariteatterin toimistossa Liisankadulla Helsingissä. Ja tämä tuoli on osaltaan inspiroinut ja innoittanut Kamariteatterin ensimmäisen tuotannon, Tuoli. Tuoli on sarja videomonologeja. Mä olen pyytänyt kirjailijoilta noin 5 minuutin mittaisia tekstejä. Tekstien sisältö ja tyyli on täysin vapaa, mutta muoto on rajattu. Monologit toteutetaan videolle yksinkertaisesti puhuva pääformaatilla. On mielenkiintoista nähdä, minkälaisista teemoista kirjailijat lähtevät kirjoittamaan, kun heillä on täysi vapaus ja muoto on kevyt, lyhyt, yksinkertainen. Ainakin kirjailijat ovat kiinnostavia. Nyt joulukuussa 2017 on kuvattu pari ensimmäistä ja ensi vuoden puolella jatketaan. Ensimmäinen julkaisu tammikuussa 2018 ja siitä sitten pikkuhiljaa kevään mittaan yksi kerrallaan. Ja toivotaan, että sitten syksyllä 2018 aukeaa myös Kamariteatterin oma näyttämä. Mutta siihen asti meidän on pärjättävä näiden laitteiden välityksellä. Seuratkaa kanaviamme. Toivottavasti kohdataan myöhemmin ihan livenä.